Moikka vaan! Täällä on minä Pipsa626 ja tämän käyttäjä eli Jane. Jansku LPR. Ja minä olen Inka. Mulla on sit näistä kahdesta pitsistä kuva. Tästä. Ja tästä. Ja me ollaan meillä. Kuten mun katsojat tietääkin. Mä teen yhden XD-jutun. Mut Pipsa ei oo tehnyt tätä silleen, että se tekis kaikille muille. Vaan tällaisen. Että pingviinin vartalo on norsulla. Ja pingviinin vartalo, siis norsun vartalo on pingviinillä. Mut Pipsa ei tee tätä oikeesti. Sitten koiralla on hevosen vartalo. Ja hevosella on koiran vartalo. Tästä on spessu. Mua piti saa muokkaa petsei. Mut ei saakkaan. Nyt me tehdään jotain randomia. Mä näytän mun kameraa. Tää on ihana petsi. Tässä on mun kamera. Wow. Mulla on kamera, mut se on joka on ihan saisselai. Joo. Ja tää on ihana petsi. Mitä? Tommoin. Mitä sukarpetsa sulla? Ei sukarpetsa. Teffiinistä. Teffiinistä! Laita se sun pikkukalloon. Ei meillä muuta. Mut tässä on nyt tällainen, että tämä Jansku LPS on tullut tänne. Takaisin!